Hei, tiesittekö, että pääkaupunkiseudulla on lukuisia yleisessä käytössä olevia vesiposteja? HSY siis ylläpitää 76 vesipostia ympäri pääkaupunkiseutua. Niitä on myös Korsossa, itse asiassa Korson suuralueella jopa 5 kappaletta. Niitä on Vieromäessä, Repolantiellä, Vallinojalla, Naakkakujalla, Matarissa, Nousutiellä, Metsolassa, Metsolantiellä ja Jokivarressa, Sorvatiellä. Mä ajattelin nyt niin, että testataan tätä Metsolan vesipostia. Ja Metsolantiellähän tässä nyt ollaan tällä hetkellä. Nää on käteviä esimerkiksi silloin, jos on ulkoilemassa ja haluaa vaikka hakea juomavettä, vesipullo on päässyt tyhjenemään, niin saa sitten kätevästi vesipostista haettua. Näitä ei ole hirveästi mainostettu. Tai no nyt tässä tänä vuonna ja viime vuonna HSY on kyllä ruvennut enemmän mainostamaan näitä, mutta mäkään en vielä jokin aika sitten tiennyt, että tämmösiä on olemassa. Metsolantien vesipostin pitäisi olla tossa, kun tässä tulee tähän mutkakohta Metsolantiessä, niin sen jälkeen aika pian. Oltiin muuten suuntasilmukassakin tässä vähän aikaa sitten täällä päin. Tuttuja seutuja siitä videosta. Tässä jossain. Eiks niin? Ja niin. Siinähän se on. Vesiposti. Tää on jännä, kun tää on tämmönen niinku hirveän näkyvällä paikalla kuitenkin, mut sitten ei välttämättä tajuu. Miten tää toimii? Tuota. Vesiposti on, mutta miksi tässä ei ole mitään mistä sen saisi päälle? Tää on lukossa. Tää on nyt hämmentävä. Jos käytte täällä, niin kertokaa, jos saatte ton toimimaan. Mä en nyt saanut, joten mennään tonne vaikka Jokivarren vesipostille sitten ja toivotaan, että se toimii vähän paremmin, koska muuten tää meidän tiesti vähän epäonnistuu. Tää oli nyt mysteerivesiposti. Ei ollut hanaa ollenkaan. Mitä ihmettä. Jostain syystä nämä vesipostit on just siellä, mistä me mentiin suuntasilmukassakin. Tässä alkaa olla kyllä jo vähän jano. En ottanut omaa vettä mukaan, kun laski sen varaan, että noi vesipostit toimii. Toivotaan, että saadaan kohta juomavettä. Siellä on meidän vesiposti. Toi on erilainen. Joten odotukset on korkealla Jokivarren koululla. Okei. Sitten lähdetään ihmettelemään. Pave-vesipostin käyttöohje. Avaa T-avaimella päähana 1/4 kierrosta. Mikä tää on? Missä on päähana? Sulje päähana käytön jälkeen 1/4 kierrosta. Ulkopuolinen venttiili täysin auki. Onks tää olevina joku avain? Mä en tiedä yhtään. Ei tää oikein voi olla mikään. Tää sen on pakko olla, koska tähän se osoitti. Tää on vesiposti. Eikä tässä oikein oo mitään muutakaan vesipostia. Vai voisiko se olla tuolla? Tuolla on joku systeemi, käydäs katsomassa. Vähän on pehmeitä soraa. Waste Water Solutions. Joo. Ei oikein kuulosta juomavesipaikalta. Kyllä tää on mun mielestä vähän outoa, että luvataan, että olisi tämmösiä ihan yleisessä käytössä olevia vesiposteja, mut sitten on lukossa tai jotain. Että niistä ei kuitenkaan saa mitään. Kai me sitten lähdetään Matariin katsomaan seuraavaksi, että toimisiko se edes. Osoitteesta hsy.fi kautta vesipostit löytyy siis kartta, että missä kaikkialla noita vesiposteja on. Nyt mennään sinne Matarin vesipostille Nousutielle. Aika vähän on liikennettä kyllä näin juhannuspäivänä. Tässä on meidän vesiposti. Katsotaan saadaanko pullo täyteen. Tässä on joku
Aa, tää on varmaan se T-avain, joka olisi pitänyt sielläkin olla. Ja tota, tuolla on tuommoinen neliö. Sitten me käännetään tästä suuntaan. Tää on kyllä aika jämäkkä. Oho. Jes, mä en vaan vääntänyt tarpeeksi kovaa oikeaan suuntaan. Kyllä tää toimii. Aivan loistava. Maistetaas. Kyllä raikasta vesijohtovettä. Jep, ihan mukavahan toi on, että tuollaisia vesiposteja on olemassa ympäri kaupunkia. Mutta se on vähän ikävä, että siellä on tuollaisia muutamia virheitä, että on merkintä, että on vesiposti, mutta sitten se on jotenkin lukittu. Hei hei!